Joulu on meille kristityille suuri juhla. Se on niin suuri juhla, että siihen haluamme valmistautua perinteisesti hyvin perusteellisella tavalla. Oikeastaan kaikkialla ympärillä me näemme, miten valmistaudutaan jouluun. Sitä ei voi olla huomaamatta. Adventin aika on juuri sitä aikaa, jolloin niin ikään valmistaudutaan jouluun. Mutta adventin aika muistuttaa meitä siitä, että mikä loppujen lopuksi onkaan joulun sanoma. Joulun sanoma liittyy Jumalan ja ihmisen väliseen suhteeseen. Tähän meidän myös on hyvä valmistautua. Jouluna nimittäin meille kerrotaan, mitä Jumala teki osoittaakseen meille ihmisille rakkautensa. Hän osoitti sen syntymällä itse ihmiseksi, tulemalla kaltaiseksemme ja jakamalla meidän kanssamme kaiken sen, mitä vain suinkin ihmisen elämään voi koskaan kuulua. Meidän Jumalamme siis oman kokemuksensa perusteella tietää sen, mitä on olla ihminen. Mitä on elää sitä elämää, jota sinä elät? Mitä on elää sitä elämää, jota minä elän? Mitä on se elämä, jota me ihmiset ylipäätään elämme? Tämä kaikki on Jumalalle tuttua, ja kaikki tämä perustuu siihen, että juuri jouluna Jumala syntyi ihmiseksi Jeesuksessa. Siksi me vietämme joulua. Haluankin toivottaa sinulle, sinun adventin aikaasi, sinun joulujuhlaasi, taivaallisen isämme siunausta. Hyvää joulua kaikille!